Todellakin. Hei, tervetuloa Heltin happihyppelyhaasteeseen. Seuraavien 4 viikon aikana haastamme juuri sinut luomaan rutiineja aktiivisempaan arkeen. Me lähdettiin Boomiksen kanssa pitämään kävelypalaveria, mikä on aivan loistava keino lisätä aktiivisuutta ja askeleita arkeen. Ja sitä paitsi ajatuskin toimii paljon paremmin täällä raitissa ulkoilmassa. Kävelypalaverit sopii tosi hyvin esimerkiksi ideointiin ja suunnitteluun, ja vaikka kehityskeskustelut voi pitää kätevästi kävellen. Jos haluaa tallentaa muistiinpanot, voi hyödyntää puhelimen äänitysominaisuutta. Ja vapaa-ajalla treffaa ihmeessä kaveria kävelyn merkeissä. Maailmakin saattaa vaikka parantua samalla. No kyllä, aivan varmasti. Hei, lähde säkin mukaan tähän Heltin happihyppelyhaasteeseen. Täkää alle kaveri, jonka sä aiot viedä kävelylle, ja osallistu samalla arvontaan. Nyt me mennään jatkamaan Boomiksen kanssa. Moi! Moro!